Joo, eli hyvää huomenta ja siis katkes eilen taas tallennustila kesken sen kotimatkan, mutta joo, mä olin silleen semi-lähellä anyway, mä en muista mitä mä olin silloin jäppäämässä, mutta mä muistan, että se katkesi kesken. Mut joka tapauksessa nyt mä löysin perille ja nukuin ja siis ihan sikahauska sattuma, niinku oikeesti mä en ymmärrä millä todennäköisyydellä, mut siis mä törmäsin yhteen mun niinku Turun friendiin ja ihan siis niinku täysin sattumalta. Niin silleen, what the fuck are the odds? Mutta mun oli tänään tosiaan plääni mennä sinne Leikkomolle ja mä ajattelin, että todennäköisesti siinä niinku motellin porukas, mut se on ollut super aikasi plus oikeastaan ovat super aikaisin, se oli 50 EG, ja mä katsoin kumminkin, että ne junaliput on about joku 6 € per suunta, niin silleen semikallis, että kyllä se liittyy myös joku ruoka, mut no joo. Mut niin, joka tapauksessa ne oli menossa myös sinne Leikkomolle, niin mä olin silleen, että no vitsi vois tulla messiin, niin mennään nyt sit porukalla. Et minulla oli vissiin plääni lähteä 11, mikä on silleen mun mielestä ehkä vähän myöhään, mut tai toisaalta silleen eilen oli myöhäinen ilta, niin ihan jees. Mäkin nyt niinku kello on vasta 9:30, et viittisit nukkuu vähän pidempään. Mut joo, nyt meitsi safkaa, mä yritän varmaan käydä suihkus vielä, siis tuolla on joku 34 astetta niinku päivällä, niin en kyllä oota sitä. Sitten kun silleen, no joo. Vaatteita voi aina pestä, mut silleen se on vaan niin, siis eilen oli kyllä niin semmonen hiostava ja likainen olo koko ajan. Kuulostaa ihan joltain niinku messalta ja en mä tiedä, viivalta. Mut joo. No niin, nyt taas täällä päärautatieassa. Tää on niin nätti kyllä tää. Siis mä en vieläkään kestä. En ymmärrä. Mut joo, kohta lähtee reissu Komoleikille. No niin, nyt saavuttiin tänne Komolle. Ja löydettiin 2 frendiä matkalta ja katsotaan nyt mihin mennään Nessaan seuraavaksi. Täällä on ihan älyttömän kuuma. Mä en malta odottaa, että pääsee uimaan. Ja siis me ollaan menossa... Yeah, it's the 130, yeah. Yeah. Joo, mä en malta odottaa, että pääsee hyppää uimaan. Ja siis me mennään nyt jollekin semmoselle pikkusillalle, jos voisit hyvin hyppää. Niin kuulostaa hyvältä. Tarvitsetko sitä toi? Joo. God damn. Ja siellä on vissiin muuten se silta. Mut siis holy shit, täällä on nättiä. Tonne alas tosiaan vissiin pitäis lähteä. Onko muutet jyrkät portaat? Alright, go!
Niin vähän haaveria jostain terävistä kivistä. Se hemotchillimesta, missä vaikutaan. Tosiaan yhtäkkiä päädyttiin Kaljalle. Kyllä elämä hymyilee. Eikö törmäsy Berttiin ihan randomilla. Sitten yhtäkkiä me vaan niinku junassa törmättiin kahteen puolalaiseen. Ja yhtäkkiä vaan mennään niinku fiilistään täällä. Et se niinku what the fuck. En mä tiedä, tää on silleen perusspontaanisti vaan samaa suuntaan oltiin menossa, niin sit hypättiin samaa reissua, samaa porukkaa. Imagine you live here, you play football with your dad. What the fuck? Joo. Me vaan kiivettiin jollekin mestoille, että täällä oli joku hylätty talo tai silleen. En mä tiedä vissiin rakenneilla mitään. Joo. Silleen, me haluttiin vaan ottaa tos kuvia. Mut naa. 3, 2, 1, go. It's the view from our Airbnb, yes sir. Yes sir. Yeah. Listi. Me aloitettiin kunnon liike täällä. Täällä on niinku yhtäkkiä kaikki tässä katolla. Yeah, you're so funny. Let's go! Someday we'll meet again. Someday we'll meet again. Someday. Nyt vihdoin syömään ja tämmöseen niinku ihan verottomaan pelkän rahaa, taskurahaa only. Ja täällä on niinku pizzat silleen 4,50 ja jotain 3,50 jotain. Täältä tulee kyllä se ruokamyrkytys. Pray for me. Wow! But only on exact the spot. Oh! Better. They are eating something. Mä oon mahoton. Mä olin jättänyt vaan sormuksen tänne niinku motelipöydälle chillaamaan. Ja tästä se onneksi löytyi. Nois. Kiitti kun seurasit ja nähdään seuraavassa jaksossa.